Täällä nauretaan viuhkan äänille, juuri tuommoisille. Miltä toi kuulostaa kesusta? Epämieluisalta pierulta. Näin, jos voisi sanoa. Aivoprätkäys. Niin. Hei, se kuulostaa siitä, kun ei se mitään. lähtee, se jäi siihen. Alku oli hyvä aloitus, mutta siihen se tyssäs. Niinpä. Ja Sibeliustalo on edelleen hakusessa. Meidän ei ikinä mennä maisemareittiä. Joo, ei tää ole meidän parhaita puolia tämä pari korttelia. Mitä me maalaa? Ai mitä? Mitä teitä me maalaa? Tuolla. Missä? Minä en ymmärrä sinua. Ei ikinä olla tuolla. Ja siitä kaartaa tonne vasemmalle. Sinne? Niin. Hauskaa. Ehkä. Ehkä. Tää kohta. Emme ole varmoja tästä asiasta. Ei. Ollaan puoliksi varmoja. Oliko varmaan kiva? Onhan se. Okay. Olemme lähestymässä Sibeliustaloa, Näkyy parin metrin päästä. kun olemme löytäneet oikean suunnan. Kyllä me löydetään perille sitten. Jos ei päältä ajeta. Ihan miten vain. Mitä te opotetut oli leveästi? Oikein Joo. pelkästään, että se ajaa mun yli. Se... Ali. Miten voi ajaa ali? Se oli pieni se oli. Kyllä se alle olisi jäänyt. Joo. Tästä tuli uusi käsite. Ajaa ali. Mä voin näyttää joskus, miten se tapahtuu. Näytäpä joskus. Minä haluan nähdä sen ihan mielenkiinnosta. Kolmipyörä. Nyt kun menee sen sun hajareisiin, sit se ajaa mun ali. Ei ole mitään järkeä nyt mennään, Jenni. Ei siinä pidä olla järkeä. Jos siinä on järkeä, Katso, se on synkän näköinen metsä. Se on, puska. se on mulle metsä, siinä on puita, se on kaunis. Sä oot pohjoisemmasta, kun pää sulla on enemmän metikköä. Mitä ihmettä? Lähetään tuonne pusikkoon. Tekemään mitä? Väijymään. Siihen muita. Väijymään sinne. Joo, väijytään siellä. Jos saatais se kuulu hatutekijä mukaan. Eiköhän. Jos oikein houkuttelee. No se on helppo houkuttelu, tarvitaan sille teetä. Teetä. Niin. Pieni hulluuskohtaus piti käydä läpi. Ei se mitään. Kuuluu. Se oli alku, verryttelee äänellä. Se vaan kuuluu meidän luonteeseen. Oi, ihanaa. Kohta se näkyy. Kohta se näkyy. Ai mällit vai? Ei. Se, tiedätkö se iso? Punainen. Se iso. Iso punainen. Se seisoo tanakasti. Todella tanakasti. Niin tanakasti, että ei kaadu edes puhaltamalla. Niin, nyt se sitten ollaan savupiippu.